Moikka, mun nimi on Jesse ja mä opiskelen rahoitusta Lontoossa tällä hetkellä. Mun koulu on semmonen Base Business School. Se nimi muuttui noin 2 vuotta sitten, ennen se oli Cass Business School. Mut kuitenkin tosi hyvä koulu Lontoon ydinkeskustassa. Tutkinto on tarkemmin ottaen Investment and Financial Risk Management. Ja se on yksi 3 rahoituksen tutkinnosta, mitä mun koulu tarjoaa. Tällä videolla mä kerron vähän mun omista kokemuksista opiskelussa Britanniassa. Sen lisäksi mä kerron vähän yleisesti sit hakuprosessista, että miten se etenee. Ja sen lisäksi mä vähän vertaan opiskelua Suomessa ja Britanniassa. Eli tosiaan mulla on nyt eka lukuvuosi paketissa. Lukuvuosi Briteissä mun koulussa kestää oikeastaan siitä syyskuun lopusta toukokuun loppuun. Eli aika sama kuin Suomessa, vähän ehkä lyhkäisempi. Meidän koulussa niin opiskelu on jaettu 2 periodiin, eli on syysperiodi ja kevätperiodi. Ja niihin kuuluu tietty määrä kursseja. Eli monesti Suomessa on enemmän periodeja, ehkä 5, riippuu vähän koulusta, mut siellä on vaan 2. Ja se on mun mielestä ihan kiva, koska siinä ehtii niinku perehtyä niihin tiettyihin aiheisiin vähän syvemmin, kun ei vaihdu koko ajan periodit, vaan on ne pelkästään 2. Sitten tuolla Britanniassa meidän koulussa niin läpipääsyraja kursseilla on 40%. Ja sit se, että saat korkeamman arvosana, eli First Class Honors, niin siihen vaaditaan 70%. Sitten meidän professorit joka kurssilla oli lähtökohtaisesti työelämästä tulleita. Eli esimerkiksi meidän taloustieteen professori oli toiminut pitkään Englannin keskuspankilla ja sen lisäksi Britannian valtiovarainministeriössä. Eli hänellä on todella vankka kokemus tästä alasta, jos olisi tosi hienosti tuoda niinku elämän esimerkkejä myös sinne luennoille. Ja se on ehkä mulle ollut semmoinen henkilökohtaisesti tosi niinku tärkeä juttu, just se, että ne luennoitsijat ja professorit on hyviä ja siinä mielessä on kyllä niinku onnistuttu tuolla Britanniassa. Ja nyt sitten tokana vuonna me ollaan tarkemmin syventyä sit tohon rahoitukseen ja mun tutkintoon. Eli meillä tulee todella mielenkiintoisia kursseja. Meillä tulee esimerkiksi johdannaiset, ekonometriaa, yrityksen valuaatio, kaikkea muut tämmöistä laskentatoimen syventäviä kursseja, rahoituksen syventäviä kursseja. Et niinku todella niinku mielenkiintoisia kursseja tulossa tänä vuonna. Ja todellakin odotan niitä innolla, että pääsee kehittämään omaa osaamista vielä enemmän. Ja mä tosiaan hain Britanniaan abivuonna, eli lukion viimeisellä. Ja mä muistan, että mä aloitin niin kun ekaa kertaa hankkiin kaikki näitä dokumentteja kesäkuussa 2021. Eli samana kuukautena kun valmistuin. Ja sit hakemus lähti muistaakseni syyskuussa. Ja sit kielikokeen mä tein toukokuussa ja viisumin mä hain vielä sit kesäkuussa 2022. Et siinä meni niinku kokonaisuudessaan noin 12 kuukautta, että mä sain sen hakuprosessin tehtyä ja sit sen paikan otettu vastaan. Ja näin niinku yleisesti niin Britannian hakemiseen tarvii hakemuksen lisäksi hakukirjeen, eli motivaatiokirjeen, suosituskirjeen. Sen lisäksi pitää toimittaa omat YO-todistukset, eli päättötodistus ja YO-tutkintotodistus. Sen lisäksi pitää tehdä kielikoe, eli osoittaa sun englannin kielen taito. Sen jälkeen, kun sä oot saanut sen tehtyä hyväksytysti, niin pitää hakea opiskelijaviisumi. Sitten näiden lisäksi vielä totta kai ennen Britannian muuttoa niin tarvii sit asunnon ja vielä sit opintotuet. Eli oikeastaan noista rakentuu ja sitten, jotta sä voit opiskella, sun pitää myös maksaa lukukausimaksut joka vuosi. Et siihen todellakin kannattaa varata tosi paljon aikaa ja myöskin pelkästään siihen, että sä etit sopivan koulun itsellesi, koska siis Britanniassa on yli 160 yliopistoa, josta valita, niin siinä menee aikaa, että sä löydät sen just sulle sopivan yliopiston. Ja kannattaakin niinku hyödyntää olemassa olevia kontakteja, sosiaalista mediaa, nettiä, kun yrittää just löytää sen oman koulun, mihin hakee sit loppupeleissä. Hakemus itsessään taisi maksaa muutamia kymppejä, et se ei ollut mitenkään kallis. Mut sit se kielikoe maksaa useita satoja ja se voi tehdä vaan yhdessä paikassa Suomessa. Sen lisäksi se viisumihakemus maksaa, koska siinä yhteydessä pitää maksaa tämmönen terveydenhuoltomaksu
ja se maksoi muistaakseni noin 2000 puntaa. Eli se maksaa kans jonkin verran. Ja sit lukukausimaksut totta kai riippuu siitä, että missä koulussa sä opiskelet. Ja sit asuminen myöskin on riippuvainen siitä, että missä asuu, mutta esimerkiksi Lontoossa se on kallista ja siihen kannattaa varata tosi paljon rahaa. Et esimerkiksi kun mä muutan nyt soluasuntoon ja se maksaa mulle noin 1400 €, jos muutetaan punnat euroiksi. Eli se on tosi kallista, eli siihen pitää varata hyvin myös sitten varoja. Ja sit jos mietitään vähän eroja opiskelussa Suomen ja Britannian välillä, niin no se itse niin kuin päivittäinen opiskelu on aika samanlaista, että on ehkä noin 8 tuntia viikossa kontaktiopetusta, luentoja, sitten tämmösiä pienempiä tämmösiä tunteja. Ja sit loppuosa on sit sitä omatoimista opiskelua ja tentteihin valmistautumista ja erilaisia ryhmätöitä. Et se ei sinänsä eroa, niin kun, jos vertaa Suomeen, niin hirveästi. Mut sit ehkä suurimpana erona on just nämä luennoitsijat, mistä mainitsinkin, että ne on niinku tosi kokeneita ammattilaisia sieltä niinku työelämästä tulleena. Niin se on ehkä se suurin ja konkreettisin ero mun mielestä Suomen ja Britannian välillä. Ja siis totta kai Suomessakin on erilaisia vierailevia professoreita työelämästä ja voi olla ihan niinku oikeitakin täyspäiväisiä professoreita, jotka on tullut työelämästä, mutta se, että niinku lähtökohtaisesti Suomessa professorit on kuitenkin akateemisen uran tehneitä, eli heillä ei välttämättä ole niin paljon sitä käytännön työelämäkokemusta, mitä taas Britanniassa sit on niinku käytännössä jokaisella, mitä mä oon kohdannut mun koulussa. Eli mä pidän sitä itse tosi tärkeänä ja hyvänä juttuna, koska he pystyisivät paremmin ehkä kertoa niinku just siitä työelämästä ja millaista se on ja tuoda omia niinku vinkkejä ja näkökulmia sit siihen. Mä pystyn hyvin vertailla näitä, koska mä ehdin opiskella puoli vuotta Aallon kauppatieteellisessä ennen kuin mä lähdin Britanniaan, niin mä pystyn ihan niinku kokemuksesta sanoa näitä juttuja. Ja sitten ehkä toinen juttu on semmonen, että tosiaan niin kuin sanoin, että Britanniassa vaaditaan 40% läpipääsyä, niin Suomessa on 50 monesti. Ja se, että sä saat korkeamman arvosanan Suomessa, niin se vaatii 9% tai yli. Eli siinä mielessä rima on korkeampi Suomessa. Mutta taas Britanniassa sä et voi uusia tenttiä kuin yhden kerran, ainakin siis meidän koulussa yhden kerran. Ja jos sä sen feilaat, niin sä lennät ulos koulusta, eli sä et voi enää jatkaa sun tutkintoa. Eli siinä mielessä panokset on vähän kovemmat Britanniassa. Sitten vielä pari sanaa mun taustasta, niin kun mä hain. Eli tosiaan mä oon kotoisin Mustasaaresta, sit Vaasan vierestä Länsirannikolta. Ja mä kävin Vaasan Lyseon lukion. Mä kirjoitin 7 ainetta, 1 L:n fysiikasta. Sitten mä kirjoitin 4 E:tä, matikka, äikkä, kemia ja yhteiskuntaoppi ja 2 M:ää molemmista kielistä, eli pitkä ruotsi ja pitkä enkku. Eli noilla papereilla mä pääsin sitten Britanniaan sisään. Ja siellä ne kyllä kattoo sillä aika tarkasti just noita sun YO-arvosanoja, koska niillä on sellainen taulukko, mitä ne käyttää, millä ne muuttaa ne niinku vastaamaan heidän A-levels-kokeita. Eli mä löysin ainakin jonkun taulukon, mistä mä pystyn suoraan katsoa, että vaikka että kuinka pistettä L on tai kuinka pistettä E on. Ja sillä tavalla pystyy vähän arvioimaan sitä, että onko tää koulu niin semmonen, mihin voisi päästä sisään. Ja koska mä koin, että se hakuprosessi oli pitkä ja hankala ja mä en saanut mistään apua täältä Suomesta, niin oikeastaan sen takia mä päätin perustaa UniAdvisorin, jonka tavoitteena on auttaa suomalaisia opiskelijoita, jotka pyrkii just Britanniaan. Ja kun mä oon itse käynyt sen hakuprosessin läpi, mä tiedän tarkalleen, mitä siihen vaaditaan, miten kauan se kestää, mitä asioita pitää tehdä missäkin vaiheessa, niin oikeastaan perustuen tohon, niin mä haluan just auttaa muita heidän tavoitteessaan hakea sinne Britanniaan. Jos sä oot hakemassa Britanniaa ja tarvit apua sun omassa hakuprosessissa, niin ota ihmeessä matalakynnyksen yhteyttä. Mä ihan varmasti osaan auttaa sua siinä. Ja tosiaan meidän nettisivuilta löytyy tosi paljon hyödyllistä tietoa. Sitten kannattaa ottaa meidän somet haltuun. Niistä löytyy myös tosi paljon hyödyllistä tietoa ja tulee jatkuvasti lisää. Iso kiitos, että sä katsoit tämän videon tänään. Toivottavasti tästä oli jotain hyötyä sulle. Ja kannattaa ottaa meidän kanava seurantaan, koska mä pyrin jatkuvasti tekemään uusia videoita, mistä tulee tosi paljon uutta hyödyllistä informaatiota Britannian hakemisesta ja siellä asumisesta. Niin kannattaa tosiaan ottaa seurantaan, niin pysytte mukana sitten meidän videoissa.